Hey guys, thank you for always watching 3x8 TV. Have fun this time too. This time, I'll introduce another legendary beautiful female diver. She is the legendary and beautiful diver Tanya Couch. Dive number 5253B. Back 2.5 somersaults, 1.5 twists pike. 12 parasta jatkaa sitten loppukilpailun. Ison-Britannian toinen edustaja Tonya Couch hyppää ensimmäisenä kierrehypyn tässä kilpailussa taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. Ja se on hyvä myös. The timing of her entry into the pike position was slightly delayed, and it looked like some splashing occurred, but it's amazing that she can perform such a difficult maneuver with this level of quality. Ilmalennoja volttien aikana. 7 puolikkaat. Tästähän alkaa tulla tuollainen Dive number 407C, inward 3.5 somersaults tuck. Betancourt on päättänyt, että kolme hyppyä alle kolmosen kerroin on hyviä. Tonya Couch on seuraavana vuorossa sisäänpäin. Sisäänpäin 3,5 volttia kerien on hänenkin valintansa. Taas tekisi mieli The tuck position, the 3.5 somersaults, the skillful entry technique. Everything about the performance was fantastic. Ei ole hyvä, tämä on loistohyppy. Dive number 107B, forward 3.5 somersaults pike. Kaikilta voimaa ja kolmanneksi Sarah Barrow, Rosalind Fillon, Marianne Betancourt tässä vaiheessa kolmen kärki. Ja sitten Tonya Couch, joka johtaa 2 hyppykierroksen jälkeen. Oli vasta 8. alkukilpailussa, joten Tonya Couchin alku on ollut loistava. Hänkin hyppää tuon saman eteenpäin hypyn, joka on 3 edelliseltäkin nähty. Ja hyvä. A truly beautiful 3.5 somersaults pike position. The rotation was slightly over, but it was a performance I would love to watch again and again. I've also uploaded a feature on her in 4K resolution, so please check it out. 2 ja 7,5.